Mä olen jäsen. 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 Millaisen Helsingin sä haluaisit? Helsingin nuorisoneuvosto on vaaleilla valittu 30 nuoresta koostuva vaikuttajaryhmä, jonka tarkoitus on tuoda nuorten ääni kuuluviin kaupungin päätöksenteossa. Me neuvottelemme päättäjien kanssa meitä nuoria koskevista asioista. Osallistumme tapahtumiin, laadimme myös aloitteita ja lausuntoja nuoria koskevista aiheista. Meidät valitaan vaaleissa, joissa saa äänestää helsinkiläiset nuoret. Ehdolle voi asettua, jos täyttää vaalisyksyn aikana 13. Meitä on 30. Olemme ainutlaatuisia ja erilaisia edustajia joka puolelta Helsinkiä. Me olemme monimuotoinen, tiivis, määrätietoinen ja aikaansaava ryhmä. Osallistuminen ei vaadi suomen kielitaitoa ja tekeminen opettaa. Tärkeintä on olla kiinnostunut vaikuttamaan nuorten asioihin Helsingissä. Ryhmä valitaan joka toinen vuosi. Olisitko sinä seuraavassa nuorisoneuvostossa mukana?